Luulit ehkä, että hakukoneoptimointi on kuollut. Mutta mitä jos se onkin vain muuttumassa? Tässä 3 syytä, miksi SEO ei ole kuollut vuonna 2026 ja viimeinen syy voi yllättää sinut. Syy numero 1. Ihmiset hakevat edelleen hakukoneista. Joka päivä miljoonat ihmiset etsivät palveluita, tuotteita ja yrityksiä hakukoneen kautta. Se ei ole muuttunut. Jos et näy haussa, et ole olemassa asiakkaallesi. Syy numero 2. Google tarvitsee sinua myös tekoälyvastauksiin. Googlen AI Overviews ja AI Mode nostavat vastauksia suoraan hakutuloksiin. Ja ne hakevat tiedon sinun sivustoltasi. Laadukas, selkeä ja omaperäinen sisältö on nyt tärkeämpää kuin koskaan, koska se päättää, kuka pääsee lähteeksi tekoälyvastauksiin. Syy numero 3, ja tämä on se yllättävä. SEO ei kuole, se laajenee. Ennen optimoit hakusijoituksia. Nyt optimoit koko hakuekosysteemiä. AI-näkyvyyttä, paikallista hakua, luottamussignaaleja ja brändin mainintoja. Tekninen perusta, rakenne ja laatu ratkaisevat edelleen, mutta peli on isompi. Eli jos joku sanoo sinulle, että SEO on kuollut, älä usko, vaan keskity laadukkaaseen optimointiin.